Tänään aiheena on summalausekkeet. Teoriaosuus tässä on suhteellisen lyhyt, eli käydään noita esimerkkejä läpi ja harjoitellaan. Ja nyt jos pelkästään jo tämän kuvan perusteella, niin näette, että mistä on kyse. Vaikka me käytetään kirjaimia, niin loppujen lopuksi kyseessä on ihan täsmälleen sama asia, mitä te puhekielessäkin käytätte. Jos te ostatte banaanin ja 2 appelsiinia, niin näinhän te sanotte sen. Ette sano, että kaupasta kotiin tulee, että ostin banaanin ja ostin appelsiinin, vaan te yhdistätte ne. Ihan yhtä hyvin tässä voisi olla A ja tässä B ja B. Eli ihan perus normaalista asiasta kyse, mikä nyt sitten vaan laajennetaan tänne matematiikkaan. Eli kun me käytiin noita lukuja ja laskujärjestyksiä läpi, niin siellä sanottiin, että lasketaan sulkulauseke ensin. Ja se pystyttiin tekemään, kun nämä on numeroita. Mutta jos meillä on täällä kirjaimia, niin me ei saada tästä mitään sievennettyä vastausta. Nyt jos me tarkastellaan tätä numeroilla, niin tuon sulkulausekkeen sisäosan arvo on 9, jonka jälkeen 2 kertaa 9 on 18. Mutta jos ne olisikin annettu nyt noiden kirjaimien avulla, ja me ei pystyttäisi laskemaan, niin meillä pitää olla joku toinen tapa, millä me päästään siihen samaan tulokseen. Ja se toinen tapa on se, että me tällä kakkosella yksitellen kerrotaan nämä molemmat luvut. Eli silloinhan sieltä tulee 2 kertaa 5 plus 2 kertaa 4, eli 10 plus 8, ja päädytään siihen samaan tulokseen 18. Eli totta kai, kun on numerot, niin kannattaa tehdä sen näin yksinkertaisesti, mutta jos siellä on toinen, vaikka pelkästään toinen on kirjain, niin teidän pitää tehdä tämä kertominen yksitellen. Tuossa on nyt muutamia esimerkkejä tuossa alapuolella, että missä tämmöiset niin kuin voisi tulla käyttöön, mutta tänään keskitytään näihin 4 kaavaan. Ja ensimmäinen niistä kertoo, että jos teillä on sulkulausekkeen edessä plusmerkki, niin periaatteessa ne sulkulausekkeet on turhat. Eli me voidaan jättää sieltä nuo sulut pois ja laskea nämä tästä suoraan yhteen. Mutta jos siellä sulkulausekkeiden edessä on miinusmerkki, niin se miinusmerkki vaihtaa kaikki nämä merkit täällä. Ja jos me katsotaan esimerkiksi tätä tehtävää tässä, niin numeroillahan me saadaan sieltä, että 5 miinus 2. Korjataan, eli 5 miinus 2 ja tulos on 3. Mutta mehän ei pystytä tätä laskua täällä esimerkissä tekemään. Niin nyt jos me ajatellaan toisella tavalla ja käsitelläänkin tämä miinusmerkki täältä ensin, niin se vaihtaa 4 negatiiviseksi. Se vaihtaa -2 positiiviseksi, eli se vaihtaa sulkujen sisällä kaikki arvot. Ja nyt suoritetaan yhteen- ja vähennyslasku vasemmalta oikealle, eli tämä tässä on 2. Eli 2 ja päädytään siihen tulokseen 3. Eli käyttämällä tätä kaavaa, niin me saatiin numeroillakin tästä ihan järkevä ja oikea lopputulos. Yleensä tämän ensimmäisen termin merkki
vaihtuu automaattisesti meillä jokaisella, mutta se ongelmakohta on sitten nämä jälkimmäiset termit. Eli muistakaa jokaiselle termille vaihtaa se merkki. Seuraavassa esimerkissä tai kaavassa, niin siellä on sulkujen edessä tämä vakiokerroin. Ja sehän me pystytään käymään tällä samalla tavalla, mitä me tehtiin täällä tämä numeroesimerkki. Eli A kertoo B ja A kertoo C. Ja sitten nämä tulot lasketaan vaan yhteen. Eli mikä merkki tuossa nyt on se plus tai on se miinus, niin se periaatteessa pysyy ennallaan. Ainut mikä on, että jos täällä tämä luku on -2 esimerkiksi, niin totta kai se vaihtaa sitten tuossa kertolaskussa tuon merkin negatiiviseksi. Ja jos meillä on 2 tämmöisen summalausekkeen tulo, niin A:lla kerrotaan ensin jälkimmäisen ensimmäinen ja toinen termi. Sen jälkeen B:llä tehdään se sama. Eli kaikki termit lasketaan yksitellen, ne tulot, ja sitten lasketaan yhteen. Eli kaavoina nämä on hyvin lyhyet ja yksinkertaiset. Tärkeimmät asiat, mitkä pitää muistaa, on se, että miinusmerkki sulkujen edessä vaihtaa kaikki merkit. Ja sitten, jos siellä on kerroin, niin kaikki sulkulausekkeen termit kerrotaan sillä kertoimella. Jos sitä ei pystytä kerralla tekemään, niin kuin tässä kaavassa 3, niin sitten se tehdään niin kuin kaavassa 4, eli kaikilla sulkulausekkeen termeillä yksitellen. Käydään näitä esimerkkejä läpi. Eli nythän tämä tässä näin lukee, että 5a plus 8a miinus 3a. Mutta varmasti kaikille tulos on ihan selkeä, jos sanotaan, että 5 appelsiinia plus 8 appelsiinia miinus 3 appelsiinia. Eli nyt koska täällä tämä kirjainosa on täsmälleen sama, niin me lasketaan vaan, että mitä on 5 plus 8 miinus 3 ja saadaan siitä se sievennetty lopputulos. Esimerkissä 2. Siellä nämä lausekkeet, termit näyttää jo monimutkaisemmilta, mutta tämän tyyppisessä tilanteessa me katsotaan ne, joissa kirjainosat on täsmälleen sama, jokaista potenssiakin myönten. Ja niitä kutsutaan samanmuotoisiksi termeiksi ja ne voidaan sitten laskea yhteen. Eli 7px miinus 2px on yhteensä 5px. 3ax toiseen plus 6ax toiseen on 9ax toiseen. Näitä me ei pystytä enää käsittelemään millään tavalla, koska kirjainosat ei ole täsmälleen samat. Eli tämä on tälle kaikkein yksinkertaisin muoto, mitä voidaan löytää. Esimerkissä 3. Siellä on nyt tämä sulkulauseke ja sen edessä miinusmerkki. Eli kun tätä lähdetään tekemään, niin ihan ensimmäiseksi poistetaan nämä sulut. Ja muistetaan, että tuo miinusmerkki vaihtaa jokaisen termin merkin täällä sulkujen sisällä. Eli 5x toiseen muuttuu miinus 5x toiseksi, miinus 6x muuttuu plus 6x ja miinus 2 muuttuu plus 2. Ja nyt taas katsotaan, missä on täsmälleen samat kirjainosat. Tässä on 3x toiseen, täällä on miinus 5x toiseen. Eli nyt nämä 2 voidaan laskea yhteen ja sieltä saadaan tämä tulos miinus 2x toiseen. Täällä miinus 2x, täällä 6x. Eli kirjainosat on näissä kahdessa potenssia myöten täsmälleen samat.
Ja kun nämä lasketaan yhteen, niin saadaan tuo tulos 4x. Ja 6 plus 2 on 8. Tämä on taas sievin mahdollinen lauseke tälle alkuperäiselle tehtävälle. Eli me ei pystytä noita x toiseen ja x-termejä laskemaan yhteen, koska niiden potenssit on erilaiset. Eli ne pysyy vain tuossa muodossa. Esimerkissä 4 on sulkulauseke ja sitten siellä on toi kertomerkki. Ja nyt kun tätä lähdetään kertomaan, niin koska tuolla on toi 2 kertaa a, niin se tarkoittaa sitä, että sekä kakkosella että aalla, eli koko tällä kokonaisuudella, kerrotaan kaikki nämä termit. Eli se, millä kerrotaan, on kaikki ne, jotka on plus- tai miinusmerkin jälkeen. Eli tuossa on periaatteessa plusmerkki, mutta koska siinä ei ole mitään muuta, niin sitä ei ole tarvinnut merkitä sinne erikseen näkyviin. Ja nyt 2a:lla kerrotaan 3a toiseen, eli meillä on 2 kertaa 3a toiseen. Sitten meillä on 2a kertaa miinus 5a. Ja se löytyy tästä. 2a kertaa 7 ja se löytyy tästä. Ja nythän täällä, jos me lähdetään tästä ensimmäistä termiä katsomaan, siellä on 2 kertaa 3. Eli vaikka se on kirjoitettu tälleen näin, niin siellä on periaatteessa 2 kertaa a kertaa 3 kertaa a toiseen. Eli luvun ja kirjaimen välissä olevaa kertomerkkiä ei vaan yleensä kirjoiteta, paitsi tietysti stakissa. Ja kertolaskun tulos, niin siellähän järjestystä voidaan vaihtaa, se ei muutu mihinkään. Eli me voidaan laskea ensin, että mitä on 2 kertaa 3, ja sitten miettiä, että mitä on a kertaa a toiseen. Eli toisin sanoen 2 kertaa 3, kaikki tietää, että se on 6. Täällä meillä on a kertaa a toiseen. Kantaluvut on samat. Eli kun samankantaiset luvut kerrotaan keskenään, niin potenssit lasketaan yhteen. Eli sinne tulee a-potenssiin 1 plus 2. 1 plus 2 on 3, eli sievennettynä tämä ensimmäinen termi on 6a kolmanteen. Seuraavassa termissä 2 kertaa miinus 5 on miinus 10. A kertaa a, potenssit lasketaan yhteen, eli saadaan se a toiseen. 2 kertaa 7 on 14, ja siellä on pelkästään tuo 1a, joten se jää tuonne vielä kertoimeksi. Ja tämän sievemmäksi tätä lauseketta ei voi muokata. Jos vertaatte esimerkkiä 4 ja esimerkkiä 5, hyvin samantyyppiset, mutta täällä tämä kertoja on toinen sulkulauseke. Ja kun se on se toinen sulkulauseke, niin kuin siinä viimeisessä kaavassa, niin ensimmäisellä termillä kerrotaan jokainen jälkimmäisen sulkulausekkeen termi, eli se löytyy tästä kohtaa. Eli tämä kaikki on sitä, kun 2x:llä kerrotaan tämä jälkimmäinen sulkulauseke. Sen jälkeen miinus 3:lla kerrotaan tuo jälkimmäinen sulkulauseke, ja ne tulokset on tässä. Ja kun tätä lähdetään sieventämään, niin käydään ensin nämä summatermit läpi. 2 kertaa 4 on 8, x kertaa x toiseen, kun potenssit lasketaan yhteen, on x kolmanteen. 2 kertaa 6 on 12, x kertaa x on x toiseen. 2 kertaa miinus 9 on miinus 18, ja sitten sinne jää vielä tuo x. Sama täällä. Miinus 3 kertaa 4x toiseen
on miinus 12x toiseen, miinus 3 kertaa 6x on miinus 18x, ja miinus 3 kertaa miinus 9 on plus 27. Ja tämän jälkeen taas katsotaan, että mitkä on samanmuotoiset termit. Meillä on tuossa x toiseen, meillä on tuossa x toiseen, eli ne voidaan laskea yhteen ja se tulos on 0. Teillä on tuossa miinus 18x, tässä miinus 18x, eli nämä voidaan laskea yhteen ja tulos on miinus 36x. 27 ja 8x kolmanteen pysyy sellaisenaan, koska ei löytynyt samanmuotoisia termejä, jotka oltaisiin voitu yhdistää näihin. Eli nyt ne harjoitustehtävät, mitkä siellä on, niin käsittelee näitä tilanteita. Eli erityistä huomiota, jos siellä on sulkulauseke ja sen edessä miinusmerkki, muistakaa, että sama juttu tässä. Se kertoja on -3. Ja sitten katsotte, että missä kirjainosat on täsmälleen samat. Eli ne voi näyttää monimutkaisemmiltakin, niin kuin esimerkissä 2, mutta jotta ne lasketaan yhteen, kirjainosat täytyy olla potenssia myöten täsmälleen samat.